ACL-vamman kuntoutus ja fysioterapia on täysin uusi ja käytännönläheinen verkkokoulutuskokonaisuus polven eturistisen vamman kuntoutukseen ja fysioterapiaan. Tämä koulutuskokonaisuus kattaa sekä ei-operatiivisen että operatiivisen hoitolinjan ja hahmottelee ja rakentaa sitä fysioterapiaprosessia alkaen aina sieltä vamman jälkeisistä alkuvaiheen perusasioista lähtien ja rakentuen tarkoituksenmukaisesti, progressiivisesti kohti sen yksilön tavoitteita aina sinne urheiluun paluuseen ja optimaaliseen suorituskykyyn pääsemiseen saakka edeten. Tämä koulutuskokonaisuus koostuu erilaisista verkkoluennoista ja muusta verkko-oppimisalustalla olevasta oppimismateriaalista, kattaen muun muassa myös ortopedin näkemyksiä hoitolinjan valintaan ja vaikkapa leikkausteknisiin asioihin liittyen, laaja-alaisen videomuotoisen harjoitepankin, kattavat tutkimus- ja lähdeviitteet, erilaiset kuntoutus- ja testausprotokollat, sekä sinne urheiluun paluuseen että myös jo varhaisemmassa vaiheessa esimerkiksi juoksuun paluuseen liittyen sekä erilaiset protokollat koko tämän kuntoutusjakson ja prosessin ajaksi. Näissä luennoissa me hahmotellaan tätä koko prosessia varsin laaja-alaisesti ja me puhutaan muun muassa siitä koko alarajaliikeketjun biomekaniikasta, siitä, että miten tämä kudosparanemisprosessi sekä tällaisen vamman että toisaalta leikkauksien jälkeen vaikuttaa siihen fysioterapiaprosessiin. Me puhutaan näistä kuntoutuksen eri vaiheista, vaiheittaisista tavoitteista ja siitä, että miten me pystytään rakentamaan tällaista merkityksellistä prosessia nämä tavoitteet huomioiden ja toisaalta mitä ihan käytännön tasolla se harjoittelu missäkin tämän kuntoutusprosessin vaiheessa voisi tarkoittaa. Lisäksi me hahmotellaan testaamiseen liittyviä asioita sekä voimantuoton että suorituskyvyn kannalta noin niin kuin muutenkin. Me puhutaan, että miten tällaiset erilaiset neurokognitiiviset haasteet ja ongelmatilanteet saatettaisiin tämän kuntoutusprosessin aikana huomioida ja toisaalta mitä se tarkoittaa harjoittelun näkökulmasta. Me puhutaan motorista oppimisesta ja todella paljon muista teemoista tämän koko eturistisen vammateeman ympäriltä. Tsekkaa lisätiedot koulutuksesta osoitteesta movementphysio.fi ja hyppää mukaan. Tervetuloa nähdään koulutuksessa.